Hei. Nyt Meta-yliopiston rakettitiede videosarjassa on vuorossa 8, eli voima. Siihen liittyy mahdollistaminen, eli jotakin tehdään mahdolliseksi. Siellä on tietyt esiehdot ja siitä sitten, jos jotain tapahtuu, niin sen jälkeen tilanne muuttuu ja sitten tietyt jälkiehdot on voimassa. Tämä liittyy esimerkiksi ohjelmistoalan teoreeman todistamiseen, joka on tärkeä asia IT-teknologia-alueella. Ja koko tämä rakettitieteen videosarja on mahdollisimman monitieteellinen, poikkitieteellinen, ja ensimmäiset 10 kohtaa lähestyvät perustutkimusta. Ja tämä videosarja ei välttämättä ole ollenkaan relevantti sellaisille henkilöille, jotka ei ole tieteestä kiinnostuneita. Muille tämä voi olla tietynlainen aha-elämys, niin kuin se on tälle videoiden kehittäjälle ollut. Ja näistä muodostuu sitten tietty kokonaisuus. Ja täällä on aina sama skeema, joukko. Eli tämä asia, tässä tapauksessa voima, käsitellään 8 sektorilla. Johdanto, mikä saa kaiken aikaan, filosofinenkin kysymys. Ja mikä siitä sitten aiheutuu, siellä tapahtuu. Voima muuttuu energiaksi ja sitä kautta tapahtuu työtä ja ehkä tulee häviöitä, informaatiota, entropiaa. Eli tämä on se peruskuvia, näin monitieteellisesti, poikkitieteellisesti sanottuna. Ja jokaisen voiman takana on joku teoria, mitä ei voi tapahtua. Kaikki ilmiöt suurin piirtein näkyvät ilmiöt jollakin teorialla sitten todistetaan ja osoitetaan. Siellä on joku maailmankuva, joka liittyy esimerkiksi fysiikkakemiaan ja näin edelleen. Ja siellä on joku systeemi tässä tapauksessa ja sillä on oma tarkoituksensa ja sitä kautta sitten määräytyy se, että mitä siellä sitten mahdollistaa. Ja inputtina tähän voimaan, siellä on joku asia, joka voi muuttua. Ja sitten siihen liittyy juuri nämä ehdot. Esimerkiksi tietokoneohjelma toimii, jos sen esiehdot on kunnossa ja data on kunnossa, niin sitten sieltä tulee toiselta puolelta sitten kunnollista outputtia. Se laskee oikein. Ja uudistumista vastaa tämä alalokero täällä, muutos ja reaktio. Siellä voi tapahtua jotain uutta ja vanhaa ja tuttua, tai sitten joku uuden tyyppinen reaktio. Ei nyt ehkä ydinreaktio, mutta sekin kuuluu tähän. Ja sitten se voi siihen voi liittyä itseorganisoitumista, eli tämä systeemi, vaikkapa ihmisen kroppa, kun tämä on hyvin monitieteellistä, niin toimii tietyllä tavalla, se koko ajan organisoituu, siellä solut elää ja voimistuu ja näin edelleen, puhutaan ihmisen fysiikasta. Ja se mahdollistaa sen, että ihminen on hyvässä kunnossa, tai sitten sillä muodonmuutos, niin kuin luonnossa on näitä fotosynteesiä ja yhteyttämistä ja sen tyyppisiä ilmiöitä, jotka mahdollistaa kasvien kasvamisen, ihmisten kasvamisen, muuttumisen. Eli fysiikka kuuluu tähän, fysiikan perusvoimat tähän voima-alueeseen tietystikin. Ja myöskin ihmisten organisaatiot, koska sielläkin saattaa olla valtataistelua ja sitten siellä muodostuu ehkä sellainen hyväkin organisaatio. No, kybernetiikan ohjattavuus, ulkopäin ohjattavuus kuuluu myöskin tähän kuvioon, eli jostakin tuolta ulkopuolelta tulee sitten erilaisia signaaleita ja vaikutuksia, jotka sitten juuri tätä valittua systeemiä muuttavat. Ja lähtötulemana tapahtuu joku uusi tilanmuutos, juuri nämä työt ja häviöt. Tai voi tulla palvelu, joka toimii ja sitten se tuottaa asiakkaalle hyötyä. Ja IT-alalla teoreeman todistus ja yleensä logiikassa, niin meillä on joku tietty asia, jos on esiehdot tiedossa ja sitten tiedetään, mitä täällä tapahtuu, niin sitten se voidaan todistaa joko etukäteen tai empiirisesti. No mitä sen sitten kirjaimellisesti tapahtuu, on dynaamiset reaktiot tai liikeyhtälöitä. Työelämässä tapahtuu jotakin, esimerkiksi digitalisaatio. Ja sitten aikaelämä, perussuorittaminen on sitä tietynlaista voimaa, joka ehkä ei näy, mutta se kuitenkin tapahtuu. No, sitten aukaistaan tämä keskiluukku. Tämä on niin kuin vähän adventtikalenteri, luukku aukaistaan ja sieltä tulee
esille kaksi henkilöä, jotka vetääkö ne tiettyä jääkaappia, pussi, pullo, ja ne haluaa saada sen tuonne outputtiin, ja se vaatii heiltä sitä voimaa. Ja hikikin voi haista. Ja se onkin täällä seuraavassa kohdassa, hengittävät, ja se sitten tulee energiaa, vettä, hiilidioksidia ulos, kun he puhisevat siinä. No, tämä asetelma on sitä, että voimaan liittyy dynamiikka, vaikka systeemien dynamiikka, analyysi myöskin, ja muutosten aktivointi, eli miten aktivoidaan. Ja täällä saattaa olla kovastikin kitkaa, jos ne tuossa työntävät, vetävät sitä jääkaappia, tai olisiko se piano siinä, en tiedä. Ja sitten juuri tämä perustelu, että kun ne lähtee tekemään, niin pitäisi olla aluksi tietoa, että onko se yhtään järkevää, että ei tee ihan hölmeä asioita. Ja sitten kun on saanut vedettyä sen oikeaan paikkaan, niin sitten voidaan perustella, todistaa, että näin se voimaan siinä tässä tapauksessa toimii. Palvelu esimerkiksi, jos jollekin ihmiselle sitä pianoa viedään. No, jos tätä yksityistä asioita on viety tähän kemian tasolle, molekyylitasolle, niin isompana katsoo samaa, puhutaan systeemien systeemistä. Täällä on maailmanlaajuinen tarkkailusysteemi, kuinka voidaan havainnoida maapalloa. Ja siellä on näitä voimia, siellä voi olla satelliitti, jotka kiertää ympäri maailmaa ja ne tarkkailee erilaisia asioita, esimerkiksi vettä, luontoa, saastumista ja kaikkia ilmiöitä. Siellä on valtavasti jo erilaista informaatiota tuolla satelliiteissa, mitä voimapallosta havainnoida. Ja tämä maapallo on nyt sitten se havainnoija tässä, eikö tässä voiman aiheuttaja, niin kuin nämä, ja sitten se tämä rinki satelliitteja on sitten tämä autotti. Sieltä löytyy ne tiedot, miten se maailma toimii. Ja jos näitä käytetään ohjaukseen, niin kuin täällä on puhutaan kybernetiikasta ohjauksesta, niin silloin tämä maapallo muuttuu tietyllä tavalla. Ja halutaan, että tietyllä tavalla sen pitäisikin muuttua. No niin, ja sitten oikeastaan viimeinen luukku tästä kalenterista. Täällä on outputtina semmoinen toivottu palveluväylä, joka yhdistelmä näitä, että siellä on yksittäisiä palvelutehtäviä ja ihminen vasemmalla ja oikealla on kokousvuomi. Ja siinä välissä on erilaisia sektoreita. Tämä kuva on tietyllä tavalla inspiroitu Viron palveluväylästä X-Road. Ja siellä on pankkipalvelut, vakuutuspalvelut, terveydenhoito ja näin edelleen. Ne on kaikki täällä väylässä. Ja se on aivan mainio idea. Suomi on kaukana jäljessä tästä. Niin mä olen tähän kuvaan tuonut 10 tärkeintä sektoria, mitkä voisi olla, että saisi suomalaisen yhteiskunnan toimimaan hyvin. Eli tämä voima tavallaan näkyy sitten täällä, että se materiaali kulkee, täällä väylässä kulkee materiaali, energia, informaatiota, rahaa, palveluita, ihmisiä, tunnetta ja järkeä. Tämä on semmoinen abstrakti pelkistys, mitä voima voi olla. Ja se voi olla positiivista, mutta se voi pahimmillaan olla myöskin negatiivista, jos siellä käynnistetään jotain kansainvälisiä sotilaisia selkkauksia ja muita vastaavia. No, tämä käsittelytapa tässä on sitä, että esittäjänä siirryn asiasta toiseen, aiheesta toiseen, ja on kritisoitu, että nämä esitykset on semmoisia pomppivia. Filosofit on näin sanonut, mutta näihin se on tarkoituskin, että tässä demonstroidaan systeemisyyttä, kuinka mahtavaa se on, että lähtee jostain käsitteestä ja kerrotaan sillä samalla käsittelemään mahdollisimman paljon. Eli siirrytään mahdollisimman laajasti kohteesta X1 kohteeseen X2 ja näin edelleen, atomista avaruuteen asti, ja pidetään se vakio, käsitevakiona. Kun normaalisti toimitaan ihan päinvastoin, puhutaan siitä kohteesta X1 perät niin kuin kovin paljon, ja sitten siirrytään kohteeseen 2. Pitkän selityksen jälkeen, ja se on todella niin kuin toinen äärimmäisyys, ja mä haluan tässä tuoda esille poikkitieteellisyyttä, monitieteellisyyttä, niin kuin tämä Ludwig von Bertalanff aikanaan jo ideoi, että kaikkia tieteenaloja voidaan systeemisesti lähteä lähestymään, ja se on mulla ideana tässä koko rakettitiedesarjassa. Sen takia katsojien voisivat muuttaa asennettaan, että ymmärtäisivät tämän viimeiseen kuvan merkityksen. Eipä tällä kertaa sen enempää. Seuraavaksi tulee sitten vuoro numero 9. Moikka!